No niin, hyvät katsojat, me olemme menossa Tampereen Teron kanssa grillaamaan, joten let's fucking go. Mitä helvettiä? Ei ole edellistä kuvaa jo. Ei, siellä se menee Mersulla. Tulee kohta. Tarvitaanko me korjaa? Ei varmaan. Ei varmaan. No, sähän se grillaaja oot, kun sä käyt grillaamassakin tossa. Se on kyllä totta. Me itse aina grillaamassa. Pitäis käydä jollain fysioterapeutilla, kun jalat menee ja kääntyy sisäänpäin. Ihan saatanasti. Mitä helvettiä. Me tarvitaan hiiliä. Pitää ihan vitusti sytytysnestettä. Mä ite varmaan menisin tällä. Se on kova. Se on valkosipuli, joo. Nyt jotain, mitäs sitten? Jotain lihaa. Tai Rainbow ihan halpaa pekoni. Onkohan täällä se, missä on ne kaksi? Tossa on joku koopin pekoni. Tässä on täällä monta. No niin, joo. Se on varmaan ihan jees. Ja olisiko sit jotain makkaraa? Tai virhelmiä tyyliä tai jotain kapanossia. Mikähän olisi? Toi kapanossijuusto, se on semmonen perussyvä. Semmonen siitä. Otetaan näitä. Tässä on meidän setit, mä sanoisin. Juoko Jusu paljon kaljaa tai alkoholia? En ihan hirveesti, mutta kyllä mä oon kaljaa jonkun verran. Niin, niin. Ei voi sanoa, etten juo kaljaa niin. Myöskään. Joo, kiitos, sen tarkoitti. Kiitos, kova viikonloppua. Samoin. Hirveä kiire sulle. Niin on. Niin tämän videon idea on nyt olla sit... Nyt on se hökälöimätön video. Niin, niin. Se selvinpäin ja burgerina heilutaan täällä. Niin, ihan vitun burgerivideo. Niin. Mä en oo varmaan koskaan niinku tehnyt tulta. Etkö oo? En oo varmaan. Mitä helvettiä? Haluut sä yrittää? Voin mä yrittää. No sehän on helppo, kun on tämmöset palmit. Niin on, ja sytytysnestettä. Niin. Pitäis syttee ihan heittämällä. Siinä kun on riittävä määrä. Mitäs no, tätä heitetään tänne? Jonkun verran siihen kaikkialle päälle. Kaikkialle vai yhteen kohtaan vai? Kaikkialle vaan. Mä itse tekisin niin, että kun ei ole mitään tulitikkuja tai mitään, niin ottaa paperinpalo ja sytyttää tän tulee. Niin, niin. Leimahtaako se ihan kunnolla sieltä? Juu, itse tiputtaisin sen paperinpalan sinne, kun se tuu palaa. Sinne muu. Eiköhän se siitä lähde nyt. Pistetään tää tänne. Kauan oten pitää niinku olla tossa. Sen verran, että siinä ei ole nää liekkeet siinä niin, piilossa. Niin, joo. Jep, väline unboxing. Mä en oo ikinä muuten tehnyt noita herkkusia enää niinku niinku. No nyt pääset tekemään. Me ei otettu muuten mitään veistä tolle vitun juustolle. No okei, okay, mä sain idean. Meillä ei oo veistä, niin mä kato, otetaan herkkusieni ja pistetään täällä vitun jalalla tota kermajuustoa tonne sisään. Miten sä olit sen niinku irti? Kääntää vaan. Tää on ihan burgerointi. Tää on. Mä voin kääriä niitä pekoneita, se onnistuu varmaan paremmin. Onks toi ihan hyvä? Mä onks se skuppi? Toi on hyvä. Äijie herkkusienet. Miten sä saat ne noin tolleen tota näppärästi? Mä oon tehnyt tän niin vitun monta kertaa. Juu, miten on ikin? Cooking 99. Jep. Oli vähän happeningia tässä videon jälkeen. Sen edellisen videon, mikä kuvattiin. Joo, tota mä muistan vaan, että tota mä bussilla menin tota kotipysäkille sieltä keskustosta, niin olin sammunut tota siihen kotipysäkille. Ja sitten mulle soitettiin ambulanssiin, niin ne vei mut selviämishoitoasemalle. Joo, siinä oli vähän jo. Ja sitten tota siinä iltana tota alkoi toi vatsa kipeytyy ja sitten tota ihmettelin, että mitä vittua, kun ei helpota mikään, ja puranat eikä parasetamolit eikä mitkään, niin sitten se oli keskiviikko, kun se video kuvattiin, niin torstaina meni sitten akutaan, niin saatana haima tulehdus. Mitä helvettiä, se on aika paha. Niin, joo, nyt ollaankin selvinpäin saatana, sitten varmaan koko loppuelämä. Tokaa haima tulehduksia voi kuolla nimittäin. Hui vittu. Runkkurulla lähti lento. Näitä voi pistää tän päälle kans, kun tosta mennään tila loppuun. Joo. Vittu vai, että haima tulehdus. Joo, se on nyt siitä lähtien ollut sitten selvinpäin, sen mitä reilu 3 viikkoa. Aivan. No se on ihan hyvä, jos toi vielä pysyis sitten kanssa. Niin. Siinä on kyllä sit motivaattoria olla selvinpäin, jos on. Joo. Ja sitten se oli se vitu umpilitsäkin tulee edus 2 kuukautta sitten. Aa, mitä helvettiä. Niin, että tässä on ollut kaiken näköistä. Elämä koettele. Jep, ei oo vittu helppoa. Ei. Musta kyllä tuntuu, että ei oikein lähtenyt. Noniin, se meni hyvin sitten. Kunnolla vaan. Kaikki, koko pullo sinne. Mä kuitenkin sen lintutorninkin poltin, niin mä tiedän nää jutut. Minkä lintutorni? Valkeakosken lintutorni. Joskus veetinä. Ai jaa. Siis tuhopoltit. No ei, se oli vahinko. Me mentiin grillaamaan sinne. Juu. Niin kuin mä sanoin, nämä grillihommat on tuttuja. Kato, kyllä se, nyt vittu joo. Syttyy. Johan lähti. Se on kohta oikeasti liekäs. Sä siinä vielä viidellä sanot, että se on, kun syttyy koko paska tulee toimattiin. Niin. Hei, sit se on hyvä vitun video, Titto. Saa Tampereen Teron kanssa grillaamaan.
grillipaloi. Mitä sä teit muuta Jussina? Itse oli missään mäessä oli. Kotona itse asiassa oli. Mäkin taisin olla kotona Jussina. No. Mitä me tehtiin Jussina? Niin, me pelattiin CS. Okay. Voidaan unboxaa mitä muuta täällä on. Täällä on pekoni grillitassu ja nyt makkaraa. Habanossi juusto. Jep. Yllättävän vähän, tai pieni on tuo lihapitoisuus, 69%. Nice. Joku sanoi, että nämäkin on pelkkää jauhoa, katsotaan. Wilhelmis on mun muistaakseni, onko siinä jotain yli 80, en ole ihan varma. Tässä on 66%. No ei 12% vielä, mutta miksi tässä lukee vesi ja pekoni? 12%. Mielenkiintoista. Vittu kun lihakin on jauhoja nykyään. Siihen voisi melkein ruveta pistää jo. Eikö sinne pidä oikein hohkaa silleen jotenkin? Pitäis, mutta mä oon ehkä vähän laiska. Niin. Ja hätäinen. Nää, kyllä mä sanon, että se on ihan hyvä. Joo. Kyllä se ainakin lämmin on. No niin. Otetaan pistään sinne grillitassu. Niin siihen pitääkö näitä varmaan pitää kääntääkin sitten jotenkin? Juu. Meillä on maailman paskimmat pihdit. No niin. Niille ei vittu. Kuulostaa hyvältä. Niille ei pysty ottaa mitään. Mä en itse asiassa tiedä, kun mä en ikinä maistanutkaan näitä. No on kuulemma saatana hyvin. No, hyvillä, joo. Burgerit grillaamassa. Jep. No se maku on tärkeä, koska kyllä mä sen silti syön. Miksi täältä tulee vettä? Kato. Mitä vittua? Mitä vittua? Kato tätä. Kuvatkaa, mitä vittua? Mitä tää nyt meinaa? Mistä se niinku tulee? Se alkoi yhtäkkiä niinku tulee tosta. Joo. Tästä päältä kai. Siellä se liekittyy tota makkaa tai tota kun kattoo, niin ai että. Tää on jo melkein palannut. No nykseen ei kyllä kuulus olla suoraan liekissä. Niin. Se palaa, se vitun pekoni, kato sitä. Oi, se on legit liekeissä. Ihan burgerointia. Ihan burgerointia koko homma. Puolet palaa jo. Oho, no niin, joo. Sen voi heittää varmaan menee. Nää voi sen syödä se on. Mitä vittua, mutta entäs tää? Ota se pois kans. Hyvin on väriä. Seuraavaksi mulle tulee varmaan joku syöpä sitten. Jep, näillä karstoilla kyllä. Juu. Siitä tietää, että se on valmis, kun se on palannut. Tässä tulee syöpä. Kattokaa nyt sitä. Ai että, suolista syöpä, let's fucking go. Tän voi heittää pois. Tässä ei jorpakkoa vaan sen. Kyllä sen sieltä joku eläin syö. Onko se valmis? Oo. Onko nyt? Nyt on. En mä vielä viitti kyllä. Palaa suuhun heti. Onko hyvä? Oo. No onko sekin vähän palannut? Hei. Nyt on liäke. Liäkäin sanoi. Oi vittu. No niin, siinä on hyvä. Eikö se ole kuuma? On. Ai saatan. Onko tää paras ketsuppi? Meira on hyvä. Kertokaa kommenteissa, mikä on paras ketsuppi. Tää on tosi tärkeä juttu. Felix on kans ihan hyvä. Sitten se pippurinen on se Felix pippurinen. Se on vitun kova. Joo, se on vaan vitun kallista. Mm. No toikin maksaa varmaan joku 4 euroa toi iso purkki. Eli enemmänkin. On muuten kuuma. Miten sä pystyt syömään sitä? En mä tiedä. Muistatte, kun rodeo myytiin tölkeissä. Siitä on muuten aika. Mä en ole tehnyt energiajuoma-arvosteluita, videoita. 12-vuotiaana. Juu. Eiku 13, se oli 2010. Löytyykö Teron energiajuoma-arvostelut vielä jostain? Se kanava on tallessa ja videot on tallessa, mutta ne on piilotettuja ne videot. Ja mun kaveri ei muista tuota salasanaa, eikä voi mitään palautusvaihtoehtoa. Toi on helvetin paha. Toi on semmoinen kuin Energytrinkit Sotion kanava. Et ole varmaan ikinä kuullutkaan. En olekaan. Mä oon niin vanha, että mä oon saanut vielä. Tiedätkö, ei ollut K15 energiajuomat vielä? Joo, niin, joo. Onks tää ruohaaskaamista? Niin. Ei, me ruokitaan eläimiä. 20 meni ja syötiin 5 euron eestä. Meitsi buffetissa. Niin, onks Jusulla semmonen, että sä valvotyöt ja nukut aamut ja päivät? Juu, valitettavasti. Tai se kyllä riippuu päivästä. Mulla kääntyy se unirytmi ihan koko ajan. Joskus saatan olla hereiltä 6 aamusta. Mä tykkään herätä aikaisin aamusta ja mennä joskus 11 aikaa illalla nukkua. Mm. Mitä sä sitten teet himassa? Pelaat runea vai? Pelaan runea, joo. Se on oikein, siinä on sitä ajanvietettä. Juu, upihan on joku rank 400 tyyliin koko niin maailmasta. Top-listoilla. Mitä helvettiä? Joo, se on kunnon nörtti. En kyllä tiedä, mitä vitus runescape toimii. Niin olitko sä edes kokeillut sitä? En ole ikinä kokeillut, mutta mä oon vaan kattonut vierestä, kun väki pelaa. Mä tiedän, että siinä on jotain vitun kuesteja ja kiakkarapuja ja semmoista.
hiekkarapuja. Vähän on väriä tullut. Se siitä, että meinasin ottaa... Mä voin syödä sen. Mitä vittua? Et sä sitä oikeesti syö? Juu, juu. Ei voi olla hyvä. Tääkin on vähän ottanut osuma. Tän takia olisi pitänyt venää sitä hiillosta. Tää on liekitetty ihan kunnolla. Niin no. Meidän grillaukset menee kyllä aina päin vittua, mutta ei se haittaa. Joo, ei tää hyi saatana. Äijä mad crock. Totta. Nyt maistuu. Tää voi niinku puoliksi syödä, mutta... Sitten tuo toinen puoli ihan ok. Onnistuko hyvin? Onnistun. Helvetin hyvin. Helvetin hyvät grillaukset. Niinku ehkä... 1/10 niinku saatiin semmoista syömäkelpoista. Ne makkarat oli oikeastaan ainoat melkein. Että on ihan hyvä, kun tästä ottaa ton palaneen pois. Juu, juu. Joo, se oli sitten... Kaksi purasua sai, niin sitten meneekin jo roskiin. Onks tää niinku... Tää on niinku äijiä. No voihan ton sienen tuota ottaa tuolta. Noin. Haluutko sä vielä siitä jotain? Mitä siitä voi ottaa? Syö mitä vaan. Niin syö. Kaikki ei ihan mustaa täällä. Tää on varmaan hyvä. Ei itse asiassa ollut. Mä otin siitä palasenne. Ei helvetissä ollut hyvä. Tää, nyt se olisi niinku täydellinen. Niin. Mä en olisi nyt pitänyt ruveta grillaa. Nyt se on niinku semmonen. Joo, semmoset. Seuraava pääsee sopivasti tähän sit laittaa omat kaukaan. Jep. Semmoset äijien grillaukset tällä kertaa. Ihan sama kuin kännissä vai selvinpäin, niin kaikki menee aina ihan vituiksi. Toi on kyllä harvinaisen totta. No niin, anna arvosana grillaukselle. Mä annan 1/5. 5/5. Hyvin onnistu. Tässä on niinku lopputulos. Jep, täällä on chefit paikalla. Joo. Onks tää makkara? Tähän on vielä. Se on helvetin hyvä. Sen vois vielä syödä siitä. Makkarat onnistui ja kaikki muu meni ihan päin perset. Kiitos kun katsoitte. Ei joo, kiitos, muuta. Kiitos. Noniin. Meitsin seuraava video tulee olemaan suorastaan eeppinen. Tää kuva liittyy siihen jotenkin. Mä käytin tohon laadukkaaseen asuun gazillioona dollaria, joten käykääs tilaamassa tarroja osoitteesta jusunbalsit.com.